No niin, morjesta pöytään. Nyt mä teen tämän, kun oli tässä aamupäivällä aikaa, niin kävin kaupassa, niin nyt mä teen tämän kauppakassivideon. Nämä on mun mielestä omasta mielestä kiva katsoa ja kiva tehdäkin. Ja nämä mun videot on vaan ihan tämmöistä harrastelija-ajankulua ja muuten vaan teen näitä, eli mulla ei ole mitään tarkoitusta näillä mun YouTube-videoilla. En aio miksikään tubettajaksi enkä muutenkaan, mutta siis teen näitä vaan ihan muuten vaan, sanotaan nyt näin. Ei ole mitään sellaista tarkkaa lokeroa näillä videoilla, että mitä joillakinhan on, että tekee vaan jostakin tietystä aiheesta näitä videoita tai siitä, mitä itse paremmin osaa tai omaa mielenkiintoa tai jotain tämmöistä. Mutta siis mulla on vaan, tää on vaan tällaista löperiä. Mutta joo, eli nyt se kauppakassi. Itse käyn aika monessakin kaupassa, mutta yritän keskittää S-ryhmään, eli S-marketti nyt on se, missä aikaa eniten varmaan käyn, koska se on se bonusjuttu. Ja sitten K-markettihan siellä on kanssa se K-plussa-kortti, ne on ne, mutta sitten Halpahalli, missä kävin nyt äsken, halpahalleja, mä en tiedä onko niitä joka puolella Suomea, en osaa sanoa, mutta täällä Pohjanmaalla näitä nyt ainakin on. Eli tämä kauppakassivideo on nyt sitten Halpahallista. Ja sitten on toki Lidli, joka nyt on varmaan kaikkialla. No joo, eli aloitetaan. Ja kuinka ollakaan, on näitä kestokasseja vaikka kuinka paljon, mutta kas taas. Muovipussissa, voi ei, tätä en haluaisi tehdä, mutta no näin vaan taas kävi. Joo, ja nämä on sullottu näihin ihan vaan plomp. Eli taas kerrokselta otetaan näitä täältä esille. Päärynöitä. Tämmönen pussukka. Appelsiineja. Tämmönen pussukka. Sitten tuolla pirkottaa kurkku. Made in Närbees, eli Närpie se on siellä rannikolla, länsirannikolla Vaasan lähellä, jos Vaasa sanoo jotakin. Mutta siellä on Närpie. Sitten leipä, mitä oikeastaan syön, on ruisleipä. En tykkää niistä vaaleista. Aika tosi harvoin syön niitä. Tässä on näitä nyt koirien yleensä tilaan koiran ruuat tuolta, tai ne nappulat, niin Zooplusalta. Siellä on mun mielestä kaikista edullisemmat ne isot pussit. Ja mikä parasta, ne tuodaan kotiovelle asti. Ja siihen voi laittaa, jos ei ole kotona, niin ne jättää oven taakse. Se on kyllä tosi hyvä ja oma merkki, mitä nyt on jo suosinut aika pitkään näillä omilla koirilla, on Eukanupan lammasriisi. Koska se on kätevä, vaikka nämä on eri kokoisia nämä mun koirat, mutta sitä voi annostella silleen, että kun se on se aikuisen ruuan, niin se käy kaikille. Mutta herkkujahan pitää aina olla. Ja sen nappulan lisäksi niin käytän näitä pusseja ja sitten osittain raakaruokaa.
Ja sitten oli tuolla kissalle, koska kissoja on vain yksi, niin heille ostan ihan markettiruokaa. Tai no ei se nyt sitä tarkoita, että voin vaan yksi, mutta kuitenkin hän tykkää näistä. Ja kissahan on aika monet kissat on tosi niinku ronkelia. Niille ei niinku vaan käy. Ne ei vaan syö ja ne ei syö, vaikka ne kuolis nälkään, niin ne on jotenkin toopeja. En tiedä miksi. Mutta näin on. Sitten on tämmönen, ostin, koska pyrin välttämään lihaa. Toki aina, no kyllä sitä nyt joskus tulee syötyä, mutta kuitenkin pyrin sitä välttämään mahdollisimman paljon. En edes niinku, no possunlihaa en syö ollenkaan, en syönyt vuosikausia ja nautaakin hyvin harvoin. Eli se liha, mikä on sitten kana tai kalkkuna. Sitten oli näitä luumukirstikatomaatteja. Nämä on näppäriä käyttää. Teepaketti. Ostin nyt taas, kun oli vähissä ne monijutut. Muistinkin, että nyt pitää. Tässä on 20 makua. Ja joku seikkailu. Tää on kiva. Tosi kiva tää paketti. Seikkailuteema. Mikä nyt on. Sitten olen ruvennut käyttämään soijatuotteita. En käytä enää näitä normaalia lehmän maitoa. En käytä enää. Eli näitäkin on monia. On niinku, tää on niinku semmonen juotava malli ja sitten on niitä, jos haluaa kahviin tai teehen, niin niitä erikseen, niitä soijajuttuja. Sitten on niitä pillijuomiakin, nekin on kätsyjä. Sitten on pakaste karpalomarjoja. Niitä ei enää ollutkaan, niin ostin niitä. Ja sitten lisänä oli mustaherukkaa. Niitä on kiva aina vähän sekoitella puuroon yleensäkin. Tai nyt, minkä nyt haluaakaan. Sitten toinen kassi. No, nämä on näitä dentastikkia. Tässä on isommalle koiralle. Ja sitten on tämmönen salaattimix hetki. 80 grammaa. Tässä on niinku tämmöisiä monisalaаттijuttuja. Tääkin on kätevä. Mä en tiedä. Toiset pesöö näitäkin. No toiset ei, että se on makuasia. Peseekö niinku näitä valmissalaatteja vai eikö pese? Oma valinta. Ei kai niihin nyt kuole, vaikka ei pese. Sitten tämä Eloveena annos pikapuuro. Näitä pusseja, mansikka, mustikka. Makuelämys tällä kertaa. Tää on muuten hyvä välipalakin. Ei pelkästään aamulla, vaan ihan pikkunälkää jos on, niin tää saa nopsakkaa tehtyä. Oi. Sitten oli nuppuvihannekset pakaste. Näitä teen höyryttämällä. Tosi hyviä, tykkään. Ja niitäkin, no joku syö ihan porkkanoitakin raakana ja sitten dippaa johonkin hyvään dippiin. Sekin on ihan hyvä. Ja kruunusekoitus sitten tämmönen lisäksi. Näitä mulla menee aika paljon. Mutta kasviksethan on terveellisiä ja on ravitseviakin. Ei maistu puulta, vaikka joku niin väittää. Niitäkin voi tehdä monenlaisella tavalla. Sitten oli niillä pikkukoirille noille näitä
Dentastix osaa puhua. Ja käsipaperia. Lotus. Arkkimalli, tai näitä tämmöisiä telineestä vedettäviä. Ja sitten oli hätävarana se nappula, kun ei ole vielä tullut sieltä Zooplussalta sitä isoa pussia, niin otin tällaisen nyt vaan kalaperuna, viljaton. Tää on suomalainen merkki. On tämmönen. Ajattelin, kun nämä on Suomessa tehty, ja kyllä nämäkin on varmaan ihan käyttökelpoisia. Eikä niitä nyt tehtäisi, jos ei joku niitä ostaisi. Ajattelisin nää. Oliko siellä enää mitään? Ei ollut. No joo, eli tässä oli mun tämänpäiväinen kauppakassiesittely. Tommosia ostin tällä kertaa. Se on moro moi moi.